Aika irtonainen kaveri. Pahempi se pelkällä seipällä ylitys oli kuin toinen. Niin on. Ja seuraava potilas. Mikä ero siinä on siinä kastumisessa? Ei, jos toi alimpi liina sattuu tipahtaa suoraan vakoseen, niin... Voi hierasta. niin. Joo. Jos saat vaan jalat yli, niin... Yrittäkää ainakin. Kannattaa se lätsä varmaan laittaa taskuun. Hienoa. Hyvin menee. Vähän kauempaa jo kädet, niin... Ei oo pitkä matka enää. Naama punainen, hyvä. Maalla jo. Riikonen. Kisumaisesti mennyt. Mutta kuivana. Yli. Kaikki tsemppaa Riikosta. Hyvä. Vedä. Ei oo enää kuin metri. Nyt ei oo enää kuin 5 metriä. No niin, maalla jo. Hyvä, hienoa. Tuksa. Ei kun tuksa sieltä ylhäältä. Joo. No jos mäkin saan, niin kyllä säkin, koska mä oon niinku Rautakangen esikuva. Hyvä. Hyvä, maalla jo. No niin, sitähän minäkin. Ainoa vaan, että nyt pitää... Hei, tönäsä se aapukki